tervetuloa uudelle videolle. Tänään kuvataan hieman erilainen video, nimittäin mä ajattelin pränkätä ja tehdä Markukselle erilaisia piloja. Mä en tiedä, miten mä tuun tässä onnistumaan. Mä luultavammin teen nää parina eri päivänä ja mä oon tänään sille sanonut, että mä kuvan maideita, joten se ei yhtään ihmettele, että mulla on kamera tässä koko ajan esillä. Mutta, mä en voi tehdä sille, jos mä nyt teen sille tänään liikaa noita, niin sit se alkaa epäillä, että ne on koko ajan sitä, niin sit se ei enää usko. Se usko mitään, mitä mä teen. Ja sen takia mun täytyy parina eri päivänä kuvata tää, ja mä voisin piilotella sitä kameraa, niin sit se ei epäile niin paljon. Ja ehkä ne onnistuisikin, en tiedä. Mä en oo koskaan pränkännyt ketään, ja mä oon oikeastaan tosi huono. Aina jos mä yritän huijata jotain ihmistä jossakin asiassa, niin mä aina repeen nauruun. Ekana mulle ei pidä siis ikinä pokkaa, jos mä yritän huijata. Mä repeen ihan totaalisesti, niin saa nähdä minkälainen tästä nyt sit loppupeleissä tulee. Toivottavasti Markus uskoo näitä mun juttuja. Ja menee lankaa edes joihinkin näistä pränkeistä. Jos te hei tykkäätte tästä videosta ja saatais vaikka 5000 peukkua tälle videolle, niin mä voisin tehdä kakkososan tästä ja vaikka pränkätä sekä Jesseä että Markusta ja keksii kaikki juttuja. Kommentoikaa tuonne alas, että mitä pränkkejä toisitte halunneet, että mä teen. Saa nähdä, miten me onnistutaan tässä. Mut let's go! Onko se valmis näkemään hulluimman taiketempun ever? Kyllä. Ota. No niin, tuu istumaan tähän mun viereen. Sitten sun täytyy avata jalkoja näin. Ja kato mitä mä teen nyt tällä vedellä. Kato tarkkaan mitä mä teen sillä. Noin. Ota. Mä teen vielä. Noin. Näetkö mitä kuvio siinä on nytte? Joo. Näet. Sä oot kattonut sen nyt tarkkaan. Okei. Okay. No, laita silmät kiinni, sä näet, kun se muuttuu. Sä täytyy nostaa päätä. Joo, no mä lupaan. No. Kunnolla silmät kiinni. Ei! Mä tiesin. Ja nyt se on kadonnut se vesi. Oot peppu märkä. Mä tiesin, että sä teet ton. Nyt mun peppu on märkä. Mutta näetkö sä mikä taikatemppu? Mä piirsin siihen kuvioon ja sit se muuttuu. Sun pekulla. Joo, mäkin tiedän. Apua! Noin. Aa, nyt mä oon märkä. Mä olin mun iltavaatteet. Iltavaatteet? Eikö se ollut hyvä taikatemppu? Joo, no. Tosi hyvä. Vedet katos mun peppu. Eikö sun äiti ole aika moinen? Joo, tosi iso taikuri. Eikö? Vai mitä? Pistäkää peukut pysty, jos mun pitäisi alkaa taikuriksi. Mulla on sellainen lavalla sinne. Shum! Joo, mä tekisin kaikille tuota erikseen. Markus on tehnyt niin monta kertaa mulle tämän prankin, joten payback time. Markus, tuutko sä käymään? Onks tää sun, mikä täällä pöydällä on? Markus alkaa ihan just kokkaamaan. Mä kävin pilailupuotista ostaa semmosen pierusprayn. Se kokkaa yleensä aina kuulokkeet korvilla, niin siinä on nyt iso etu, koska se ei kuule, että mä vähän käyn suihkauttua. Niin katsotaan, mikä sen reaktio on, kun se huomaa, että keittiössä alkaa haisee. Siis se haisee aivan järkyttävältä se spray. Mä haistoin sitä, mä menisin oikeesti pyörtyä. Se oli aivan kamala. Niin saa nähdä nyt se ilme, kun se alkaa ihmettelee. Äiti! No? Tulit sä tänne pieraseen? Mä sä oot käynyt siellä! Mitä se teko on? Täällä haisee ihan sairaan pahalta. Sä oot varmaan itse pierassu, niin et sä et huomaa. Seuraavaksi kuvataan vessanpönttöpränkki.
Mä ajattelin levittää nutellaa tonne vessanpytylle, noihin kansille vähän joka paikkaan. Ja sit kun Markus menee vessaan, niin katsotaan mitä se sanoo. Siivoksen ei ole poistaa, mikä se reaktio on. No niin, nyt on valmista. Katsotaan mitä Markus sanoo, kun tulee kotiin. Tässä on saanut mitä näitä? No? Ei kukaan! Laisee! Hei! Tästä näkee, että minun poikani on drama queen. Missä sä oot? Me kattomaan! Siellä ei voi haistaa sä... Mä voin... Siellä ei voi haistaa, se on nutellaa! Se laisee. Sit sä ite kävit vääntää sinne jotkut tortut. Ja kyllä pesi mun jalat. Drama queen of the year. Nyt oli pakko tunnustaa sulle. Tosta huomaa sen. Sä juokset sieltä vessasta, sanot, että siellä haisee. Siellä ja siellä oli nutellaa. Mä nyt tiuksien nutellaa. Sä luota muuhun. No niin, nyt aletaan... Mitä? Maisteluvideossa kyseessä. Joo, nyt on maisteluvideo, kun kuvataan maideita, niin mä ajattelin, että Markus saisi maistaa näitä muutamia. Te olette suositellut näitä tosi paljon, mä en ole itse näitä maistanut koskaan. Sitten oli tullut jotain uutta toffeeta ja sitten tämmönen marabuun joku uutuus. Sitten on tullut tämmösiä minisipsejä. Mun mielestä nämä on ihan sikasöpöjä. Näitä voi ottaa vaikka mukaan, jos lähtee jonnekin automatkalla, eikä halua kokonaista purkkia. Mä haluan kokonaisen. Onks kirpeätä? Ei ollut ihan mestariteos, sanotaanko, että 7/10. Mä en tykkää näin pahvista näistä. No ota sit vaan yksi pala. Oh. Onks se noin kovaa? Herra Jumala! Mulla kaukkeaa. Okei. 1/10. Crisp-sipsejä. Mä en kyllä tiedä, miten nää mahtuu tänään. No ne on tehty semmoseksi pieniksi. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because... Mikä toi on? Nyt mä oon huomata, että sä teet jotain prankki-juttua. Sä oot tehnyt mulle aika monta prankkiä tässä lähiajan. Sipsit meni yli. Niinkö? Mun pikku sipsipoika. No. No mitä? Hyvä, on. Sait kuule... Jes, siinä oli mun prankkivideo. Mä en oikein onnistunut tässä kauhean hyvin, mutta ainakin mä yritin. Mitä? Haluatteko tämä prankkia seuraavassa videossa tai jossain videossa äiti? Sinä et kuule poika minua. Mut joo, tosikin joo, katsotte tämän videon ja nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moi moi!